Mennään kaukana. Kaveri kertoo sen kaverilla, että on jotain ympärivuonna laukosta, niin hän on aivan tosi ylivallasta, että poikaansa jättämatseissa. Sitten on ollut kerran katsomassa peliä vierekkäistä, kun poika on ollut siitä, ja on vielä viiden vanha. Pistin napottamassa siinä vieressä isän. Mikä? Huomannut oli vielä tämä. Mikäs tuossa niin kuin oli? Oli vaan rapsa. Lukas, mä seuraan täältä. Mä näen täältä, mitä tapahtuu. Voit sä äsken, että erää kauko. Jonna! Jopa oli kentämistä.